Hakeuduin hätäkeskuspäivystäjäksi aikanaan oikeastaan harrastuksen vuoksi, eli sopimuspalokuntaharrastus Kuopiossa VPK:ssa sai viemään ajatuksen, että minkälaista olisi ollakin tuolla radion toisessa päässä, eli siellä puolella se näyttäytyy tehtävänä annettuna keikkana ja silloin edellisen ammatin aikaan niin tuli vaan siinä vaiheessa oli ehkä semmoinen mietiskelyn paikka, että haluaako silloista ammattia tehdä koko loppuikänsä ja mitä siltä odottaa, mutta sitten yksi kaunis päivä sain sen ajatuksen. Ihan muistan sen hetken, kun pysähdyin kuuntelemaan radioliikennettä ja se kuittaus häkee siellä lopussa, niin sen jälkeen menin Googleen ja tiesin, että opetus on Kuopiossa pelastusopistossa. Ja laitoin paperit sisään ja tällä tiellä ollaan.